yksi, jonka nimi kaikuu halki taivaiden. On yksi, jota kumartavat joukot enkelten. On yksi, joka suurempi on mahtavia maa. Hän koko luomakunnan täyttää kirkkaudellaan. Hän koko luomakunnan täyttää kirkkaudellaan. On yksi, jonka rakkaus saa kivet laulamaan. On yksi, joka siunattua iltaa kaikille ja tervetuloa Jeesus on Herra -radion live-lähetykseen täältä Keniasta, Nakurusta. Olen pastori Anna Anttila ja toivotan teidät kaikki oikein lämpimästi tervetulleeksi tähän Suomen ohjelmaan. Ja pidemmittä puheitta tähän ihan alkuun tuon teille tiivistelmän Herran sanomasta, jonka Herran väkevimmät profeetat puhuivat täällä Jeesus on Herra -radiossa lauantaina 12. tammikuuta. Tämä on siis suomennos ja tiivistelmä siitä, eli Herran väkevimmät profeetat soittivat livenä tänne Jeesus on Herra -radioon ja puhuivat valtavan suurelle seurakunnan kokoontumiselle Nakurun pääalttarilla, johon oli kokoontuneena tämän Herran palvelustyön seurakunnan johto, vanhemmat piispat, vanhemmat pastorit sekä aluevalvojat ympäri Keniaa. Ja he siunasivat heitä valtavilla Herran ikuisuuden siunauksilla ja puhuivat heille. Ja tästä puheesta tuon teille nyt tähän Kirjesuomelle -ohjelman alkuun tiivistelmän.
He puhuivat seuraavasti: olemme juuri tulleet tästä historiallisesta, monumentaalisesta Herran Jahven vierailusta, joka on tapahtunut Nakurun menenkaissa. Jokainen sana täyttyi sanatarkasti, jonka Herra puhui. Ne Jumalan lupaukset vierailuista ja jälkimmäisestä kirkkaudesta. Jahven jälkimmäisestä vierailusta, kun Isä Jumala itse lupasi, että hän tulisi itse alas vierailemaan tuossa kokouksessa, parantaen ihmisiään, siunaten ihmisiään ja tuoden hyvin valtavan keskustelun liittyen Messiaan tulemukseen. Se on hyvin shokeraavaa, että tämä luvattu monumentaalinen vierailu täyttyi Nakurun menenkaissa, josta puhuin ennalta yhteensä 17 profetian kautta. Tämä on shokeraavaa aikaa seurakunnan historiassa, kuinka monumentaalista aikaa ja ihmeellistä aikaa ja rakastettavaa aikaa, upeaa aikaa olla uudesti syntynyt kristitty ja Herran huoneessa. Näin sen tärkeäksi ja sopivaksi soittaa ja puhua teille nyt, sillä te näitte, mitä tapahtui Nakurussa menenkaissa. Nämä ovat käsittämättömiä asioita. Herra on tullut täysin kiistattomasti ja päivän selvästi julistamaan tälle sukupolvelle, että kyllä totisesti, aivan kuten ne kaksi ovat kävelleet täällä ja julistaneet, niin Messias on tulossa. Ja Herran profeetat jatkoivat sanoen: Kenia on ainoa kansakunta, joka on tietoisesti alkanut valmistamaan tietä Messiaan loistelijalle tulemukselle jatkuvasti ja päivittäin. Halusin muistuttaa teitä, että taivas katsoo ja odottaa. Te olette todistaneet Raamatun sanojen lupauksia, mitä Herra kuvaili Raamatussa. Olette niiden ihmeiden ja merkkien todistajia, jotka luvattiin kauan aikaa sitten. Näitte, kuinka ne kaksi profeettaa kävelivät Nakurun menenkaihin, aurinkoa käskettiin taputtamaan heille, ja kun katsot sitä videoklippejä, näet, että aurinko taputti sarjoina. Ihmeellistä, ihmeellistä, ihmeellistä. Joten nämä ovat ne kaksi valtavaa Herran profeettaa, taivaan sanan saattajaa, vanhurskauden enkeliä, jotka puhuvat ikuisuuden siunauksia elämäänne. Kenia on esimerkki, jota kansakunnat katsovat, joten Kenia, kun te kannatte tätä, niin pitäkää huolta, että kannatte tätä kunnialla. Kansakunnat odottavat ammentaakseen tästä tulesta. Siksi näette, että nyt Kiina on Herran huoneessa. Hong Kong, Singapore, Malesia, Yhdysvallat, Eurooppa, Etelä-Afrikka, joka paikka, Nigeria, kaikki ovat mukana, Uganda, Tansania. Kaikki ovat tulleet todistamaan tätä tulta, jonka Jumala on sytyttänyt seurakunnassa. Ja Herran väkevimmät profeetat jatkoivat sanoen: haluan muistuttaa teitä, että se ei ole oikeus. Tämän tulisi saada teidät nyt nöyräksi, että olette valittuja. Jumala on valinnut tämän sukupolven. Jumala on valinnut tämän pakana sukupolven tässä hetkessä tuodakseen herätyksen ennen sitä aikaa, kun nämä kaksi profeettaa tulevat ottamaan osaa siihen valtavaan kampanjaan, Israelin monumentaaliseen suureen vapauttamisen missioon. Tämä kaikki tapahtuu juuri ennen ylöstempausta, jotta voisitte ymmärtää, että tämä on nyt teidän hetkenne. Luetaan Matteuksen evankeliumi 15 ja sieltä jakeet 1-9. Eli Matteus 15 jakeesta 1 eteenpäin. Silloin tuli fariseuksia ja kirjan oppineita Jerusalemista Jeesuksen luo, ja he sanoivat: miksi sinun opetuslapsesi rikkovat vanhinten perinnäissääntöä? Mutta hän vastasi ja sanoi heille:
miksi te itse rikotte Jumalan käskyn, perinnäissääntönne tähden? Jotkut Raamatun versiot sanovat, että miksi sivuutatte ja jätätte huomioimatta Jumalan sanan, perinteidenne ja traditioidenne tähden? Jakeessa 6 hän toistaa tämän. Jae 6. Ja niin te olette tehneet Jumalan sanan tyhjäksi, perinnäissääntönne tähden. Jakeessa 7 hän kutsuu heitä tekopyhiksi. Matteus 15 jae 7. Te ulkokullatut, oikein teistä Esaias ennusti sanoen, tämä kansa kunnioittaa minua huulillaan, mutta heidän sydämensä on minusta kaukana. Mutta turhaan he palvelevat minua opettaen oppeja, jotka ovat ihmiskäskyjä. Ja Herran väkevimmät profeetat jatkoivat sanoen, joten näette, rakkaat ihmiset, että on vakava vastakkainasettelu, kiista ja väittely. Mitä tarkoitan tällä? Sanon, että jos katsot Jeesuksen Kristuksen palvelustyön asettelua, sitä alkuperäistä suunnitelmaa hänen palvelustyölleen, josta profeetta Jesaja ennalta puhui ja käski, kuinka Messias tulisi palvelemaan. Hän käski ja paikallisti paikan, missä Messias tulisi suorittamaan palvelustyötään. Hän sanoi, että jopa pakanoiden Galileaan valkeus on tullut. Aamun sarastus on tullut kansalle, joka asuu kuoleman varjon laaksossa. Voit kuvitella Jumalan valkeuden ja kuinka kuolema seisoo siellä Jumalan valkeuden ja Galilean ihmisten välissä. Kuoleman varjo on heidän yllään, tarkoittain, että heidän ja Jumalan välillä on nyt kuolema. Profeetta Jesaja oli jo käskenyt, ohjannut ja antanut toimeksi sen, kuinka Messias ilmestyisi maisemiin ja missä hän tulisi palvelemaan. Hän käski, ohjasi ja paikallisti Messiaan palvelustyön Israelin ja pakanoiden Galilean ympärille, niiden ihmisten, jotka asuivat kuoleman varjon laaksossa. Muistakaa, että Messias on Jeesus nasaretilainen, mutta Nasaret oli niin vihamielinen, että hän juoksi pois Galileaan, jota kutsut Galileaksi, tai jos olet Israelissa, kutsut sitä Genesaretiksi, Kinneret. Tämän jälkeen hän meni Kapernaumiin, ja siitä tuli Jeesuksen kaupunki. Kapernaumista tuli Jeesuksen kaupunki, Herran kyläkaupunki. Hän siis eli Kapernaumissa, ja hän eli heprealaisten ja juutalaisten ihmisten kanssa. Kuitenkin hänen alkaessaan tehdä palvelustyötään heidän keskellään ihmeitä ja kaikkea muuta, niin kiista seurasi ja kehittyi. Oli konfliktin alku ja ristiriita. Ja siksi näet nyt fariseukset ja saddukeukset lähettävän erityisen edustuston halveksimaan, kyseenalaistamaan häntä kysyen, miksi teet näin? Tulen rikkomaan lakejamme, traditioitamme ja nimeä vain. Ja sitten hän sanoo, mutta te rikotte Jumalan lain, Jumalan käskyn ja teette mitättömäksi hänet, joka seisoo edessänne tänään. Te roskaatte hänet teidän perinteidenne ja traditioidenne tähden. Hän sanoo tämän jakeessa 6. Ja sitten hän sanoi, että Jesaja oli oikeassa, kun hän sanoi, että nämä ihmiset kunnioittavat minua huulillaan, mutta heidän sydämensä ovat kaukana Jehova Jumalasta. Ne ovat kaukana Herrasta, ne ovat kaukana minusta. Joten näet, kuinka heprealaiset ihmiset kieltäytyivät tunnistamasta Jeesusta. He kieltäytyivät kutsumasta häntä Herraksi. He kieltäytyivät tunnistamasta häntä siinä kuninkaallisessa heprealaisten ihmisten linjassa. Ja silti tämä oli hän. He eivät pystyneet paikantamaan häntä kuninkaallisuudessaan. He hylkäsivät Messiaan. Ristiriita, kiista, kyseenalaistaminen seurasi. Ja kaikkia sellaista.
jakeessa 21 hän sanoo: ja Jeesus lähti sieltä ja vetäytyi Tyyron ja Siidonin tienoille. Ja katso, kanaanilainen vaimo tuli niiltä seudulta ja huusi sanoen: Herra, Daavidin poika, armahda minua, riivaa ja vaivaa kauheasti minun tytärtäni. Katsokaa tätä skenaariota tässä, jonka Herra asetti Raamatussa. Kun luet lisää, kuulet Herran sanovan: ei, minut on lähetetty ainoastaan Israelin kadonneiden lammasten tykö. Minut oli lähetetty Israelin kadonneiden lammasten tykö. Jakeessa 24 hän vastasi ja sanoi: minua ei ole lähetetty muitten kuin Israelin huoneen kadonneiden lammasten tykö, vain ja ainoastaan. Mutta Israel kieltäytyy tunnistamasta Messiasta. Ne ihmetteot ovat tapahtumassa Kapernaumissa, ne väkevät teot. Hänen väkevimmät tekonsa tapahtuvat Kapernaumissa. Ja sitten on konflikti. He lähettävät delegaation kyseenalaistamaan häntä ja taistelemaan häntä vastaan, tuomaan ristiriidan häntä vastaan ja kiistämään hänet. Ja sitten katsokaa, mitä tapahtuu. Jeesus jättää sen paikan, mihin hänet lähetettiin. Jopa Jesaja oli paikan listannut jo käskystä ja profetiasta Jumalan valtaistuimelta, että Messias tulisi tekemään hänen palvelustyönsä tiukasti siellä hebrealaisten ihmisten keskellä. Ja sitten nyt sen konfliktin, hylkäämisen ja epäonnistumisen seurauksena tunnistaa häntä. Katsokaa, mitä tapahtuu jakeessa 21. Teidän tulisi juhlia jaetta 21 ja sanoa, että jakeesta 21 tulee esille rakkaus pakanoita kohtaan, sillä jakeessa 21 hän sanoo: ja Jeesus lähti pois sieltä ja vetäytyi. Näette, että hän lähti pois sieltä ja vetäytyi. Kun luette toista Raamatun käännöstä, ja 21 sanoo: ja Jeesus lähti sieltä ja poistui sieltä. Hän käyttää sanoja lähteä sieltä paikasta, poistua sieltä paikasta, vetäytyä sieltä. Messias päättää nyt mennä Tyyroon ja Sidoniin, pakanakaupunkeihin, pakanakansakuntiin, missä oli noituutta, lapsiuhrausta ja ihmisuhrausta ja saatanan palvontaa, ihmisiä, jotka eivät tunteneet Jumalaa. Ja hän sanoo jakeessa 21: ja Jeesus lähti sieltä ja vetäytyi Tyyroon ja Siidonin tienoille. Nyt hän vetäytyy pois hebrealaisten ihmisten luota, joita varten hänet lähetettiin sen epäonnistumisen tähden tunnistaa hänet. Ja hän menee niihin pakanakaupunkeihin, ateistien luo, pakanoiden luo, heidän luokseen, joita ei oltu kasvatettu synagogassa. Hän menee nyt heidän luokseen, niin katsokaa, mitä siellä tapahtuu. Kanaanilaisnainen sieltä lähettyviltä juoksee hänen luokseen ja sanoo: Herra, Daavidin poika. Hän kutsui häntä herraksi, kun hebrealaiset ihmiset eivät pystyneet kutsumaan häntä siksi. Pakana pystyy katsomaan Jeesusta ja kutsumaan häntä herraksi. Mutta ne hebrealaiset ihmiset, joiden kanssaan hän kamppaili yrittäessään saada heitä kutsumaan häntä herraksi, he kieltäytyivät. Ja nyt pakana nainen, kanaanilaisnainen, ateisti nainen, kun hän katsoi häntä, hän identifioi hänet ja sanoi: Herra. Ja sitten hän asettaa hänet virheettömästi Israelin kuninkaallisten sukulinjaan ja sanoo: Daavidin poika. Tarkoittaen, että hän oli varma, että tämä oli Messias, joka tulee hallitsemaan hänen isänsä Daavidin valtaistuimella iankaikkisesta iankaikkiseen. Kuinka shokeeraavaa! Kanaanilaisnainen pakana. Nyt kun hebrealaiset ihmiset, joiden luokse hänet lähetettiin,
hylkäsivät hänet täysin kokonaan, mutta tämä nainen sanoo, Herra, Daavidin poika, armahda minua. Hän pystyy identifioimaan Messiaan virheettömästi ja puhuttelemaan häntä Herranaan ja tietämään, että hän tulee hallitsemaan Daavidin valtaistuimella iankaikkisesta iankaikkiseen. Sitten hän lähti heidän luotaan ja toi herätyksen teille, ja tämä on se pakana seurakunta. Ja on määrätty nyt, että hän, joka puhuu kanssanne, tulee mennä Israeliin ylöstempauksen jälkeen. Israelin tulee mennä läpi suuri ahdistus. Ja tämä nainen, hän on todella hämmästyttävä. Hän kutsuu häntä Herra. Hän puhuttelee häntä Herraksi ja Daavidin pojaksi. Ja sitten hän tulee Jeesuksen luo ja pyytää, Herra, armahda minua. Hän pyytää häntä antamaan hänelle, mitä hänen olisi kuulunut antaa heille. Hän antoi teille armon. Se alkuperäinen suunnitelma olisi ollut tuoda herätys hebrealaisseurakuntaan, ja sitten se olisi levinnyt juutalaisilta ja Israelista maailman ääriin saakka. Mutta koska he kyseenalaistivat hänet ja kieltäytyivät, niin nyt Matteus 15:21, siellä hän sanoo, lähtien sieltä paikasta, vetäytyen sieltä paikasta, ja hän tuli teidän luoksenne. Nyt hän siirtää Israelin pelastuksen suuren ahdistuksen jälkeiseen aikaan, ylöstempauksen jälkeiseen aikaan. Tämä on armoa. Tämä nainen todella tiesi, kuinka identifioida hänet. Hän sanoo, Herra, Daavidin poika, kuulut Daavidin sukujuureen. Tämä on Daavidin suurempi poika. Tämä on Messias. Messias tulisi olemaan Daavidin poika. Hänen valtaistuimensa on iankaikkinen. Hän tulee istumaan Daavidin valtaistuimella. Hän pyysi sitä, mitä Jeesus tuli antamaan maailmalle, sen mitä hän voi antaa heille. Hän sanoi, Herra, armahda minua. Hän pyysi sitä, mitä Jeesuksella on ylenpalttisesti. Israel ei ollut pystynyt siihen. Ja Herran väkevimmät profeetat jatkoivat sanoen, rakkaat ihmiset, kiitos Herralle armosta. Kiitos Herralle armosta, jakeessa 21. Kiitos Herralle, että istutte siellä Jumalan armon alla nakurun pääalttarilla. Nauttikaa, tämä on suurinta aikaa. Halusin vain siunata teitä, sillä tämä on se suurin vierailu. Tämä ei tapahdu missään muualla. Se ei tapahdu missään muussa kansakunnassa maailmassa, jonka Jahve on luonut. Vain täällä Keniassa. Vain nakurussa Menengai kakkosessa. Joten haluan teidän tänään juhlivan. Messias on tulossa. Olkaa pyhät, rakkaat ihmiset. Olkaa vanhurskaat ja olkaa valmiit. Joten tämä oli siis se, mitä ne kaksi Herran väkevintä profeettaa puhuivat täällä Jeesus on Herra -radiossa 12. tammikuuta lauantaina tänä vuonna 2019. Ja nyt seuraavaksi hetkeksi ylistämään, ja sen jälkeen jatkamme.
Ja haastattelin Johannaa täällä Raamatussa luvatun jälkimmäisen pyhän hengen sateiden keskellä avoimien taivaiden alla Keniassa. Ja nyt tuon teille tämän haastattelun, rakkaat suomalaiset kuuntelijat. Siunattua saada sinut mukaan ohjelmaan kertomaan ja todistamaan meille, mitä olet nähnyt täällä massiivisen lopun ajan herätyksen keskellä. Sillä tämä on se herätys, jonka me haluamme myös Suomeen. Kerrotko meille, että mitä sait todistaa tuolla Super Grand Mega Herran herätys- ja parantumiskokouksessa Nakurussa 29.–31. joulukuuta? Ole hyvä, Johanna. Ylistys Herralle, siunatut ja kalliit pyhät Suomessa. Tässä on Johanna Mattila Espoosta ja tuon teille raportin täältä väkevän historiallisen lopuneen herätyksen keskeltä Keniasta. Olemme saaneet todistaa valtavia ihmeitä, merkkejä ja parantumisia ja kuulleet valtavan Herran sanoman, kuinka valmistaa pyhä tie Jeesukselle Kristukselle kansakunnissa, sillä Messias Jeesus on tulossa hyvin pian. Olemme juuri tulleet tänne Nairobin pääkaupunkiin Nakurusta, jossa oli kaksipäiväinen valtava miljoona parantumiskokous ja sen jälkeen 8. kansainvälinen pastorin ja evankeliumin saarnaajien konferenssi. Heti ensimmäisenä päivänä, kun Herran väkevimmät profeetat astuivat sille kokousalueelle siellä parantumiskokouksessa, niin valtava historiallinen parantumisvoitelu vyöryi kuntään yli heidän kanssaan. Se totisesti kertoo siitä, että itse Isä Jumala kävelee heidän kanssaan. Rammat lähtivät kävelemään näin itsekin ympärilläni, kun valtavasti rampoja, siinä käveli yksittäisiä rampoja ohitsemme, niin he ottivat haparoivia askeleita ja tasapainottelivat ensimmäisiä askeliaan. Täysin rammat ja sokeat silmät avautuivat, kuurot korvat poksahtivat auki ympärillämme monilla puolilla ja he tulivat kaikki sinne alttarille todistamaan näistä väkevistä parantumisistaan. Ja Herra nosti monia ihmisiä todella vaikeista tiloista ja pahoista paikoista, kun he olivat olleet sairaana vuoteen omina ja eivät ole pystyneet syömään itse. Ja monet, jotka olivat parantuneet, niin heidän koko perhekuntiinsa oli vaikuttanut heidän sairautensa, kun he olivat maanneet kokonaan vuoteen omina ja heitä oli jouduttu syöttämään, niin se todella muutti perhekuntia ja äitejä, kun heidän ei tarvinnut enää ruokkia lapsiaan ja auttaa kaikissa puuhissa, kuten vessaan menemisessä ja peseytymisessä ja kaiken tekemisessä lapsilleen ja perheen jäsenilleen, joten valtavasti Herra on tehnyt valtavia voittoja tässä kokouksessa. Herra totisesti vapautti ihmisensä suuressa rakkaudessaan vuosien ja joillain ehkä koko elämän mittaisista kärsimyksistä. Ja he saivat uuden elämän. Ja kun lapsi tai perheenjäsen paranee, niin muistetaan se, että se on siunaus koko perheelle, koko perhekunnalle. Ja tuo parantumisen ja siunauksen kokonaisille perheille, vanhemmille, kun rampa lapsi nousee kävelemään. Heidän elämän tarinaansa kirjoitetaan uudestaan. Voimme miettiä, että miten hankalaa olisi elää yhdenkin päivän rampana ja asettua heidän tilanteisiinsa. Joten miten rakastava ja armollinen Jumala onkaan. Näimme myös valtavia Jumalan ihmeitä ja merkkejä kokouksissa. Kerrotko niistä? Näimme totisesti valtavia ihmeitä ja merkkejä taivaalla. Herra näytti, kuinka kaksi aurinkoa ilmestyivät taivaalle, ne taputtivat käsiään, ne taputtivat Herralle siellä taivaalla. Ne kaksi aurinkoa ilmestyivät ja toinen oli suurempi aurinko ja toinen oli se toinen aurinko. Ja katsoin itse jopa omin silmin niitä siellä taivaalla. Katsoin sinne ylös siristelle jopa paljalla silmilläni ja näin ne. Näin kaksi aurinkoa limittäin siellä, ne taputtivat Herralle. Raamattu itse sanoo, että koko luomakunta polvistuu Jumalan edessä ja ylistää Herraa. Joten ihmeellisiä päiviä elämme. Messias on totisesti tulossa. Elämme viimeisiä päiviä. Aika on totisesti lopussa. No, mitä nämä valtavat ihmeet ja merkit kertovat ja puhuvat kansakunnille ja Kristuksen seurakunnalle maailmanlaajuisesti? Mitä tämä kaikki puhuu meille Suomessa? Miksi Herra Jumala antaa meidän nähdä paljailla silmillämme kaiken tämän? Tämä kertoo kansakunnille, että meidän tulee valmistautua, ja me tiedämme jo, että monet kansakunnat ovat jo valmistautumassa parannuksen teossa ja pyhyydessä Messian tulemusta varten, joten Suomen tulisi tulla mukaan tähän parannuksen teon junaan.
Ja totisesti näemme siellä, kun pilvi laskeutui, Isä Jumalan paksu tumma pilvi laskeutui koko alttarin ylle. Se tuli ensin taivaalla, tummana pilvellä lähestyi sitä alttaria ja hiljallinen yhtäkkiä se oli jossain vaiheessa koko alttarin yllä, Herran väkevimpien profeettojen yllä, niiden kahden ilmestyskirjan peljättävimmän profeetan yllä, ilmestyskirjan luvusta 11. Ja näemme myös, kuinka Isä Jumalan kirkkaus taivaasta osoitti auringon lävitse, lävistään auringon osoittain hänen kahteen peljättävään todistajansa siellä alttarilla, sanansaattajaansa. Ja tämä kirkkaus osoitti heihin koko ajan, minne ikinä he liikkuivat. Samoin pilvi seurasi heitä koko ajan. Ihmeellistä nähdä nämä kaikki merkit siellä kokouksessa. Voimme sanoa, että taivas tuli kirjaimellisesti alas. Ja sinä, Johanna, sait myös kokea sen ihmeellisen Pyhän Hengen sateen, joka satoi yllemme kirkkaalta aurinkoiselta taivaalta. Toisena parantumiskokouksen päivän aamuna, kun olimme siellä ylistämässä ja palvomassa Herraa ennen kokouksen virallista alkamista, niin me suomalaiset siinä tiiminä seisoimme alttarin reunalla ja ylistimme siinä. Yhtäkkiä sadepisara putosi minun käteni päälle ja ihmettelin totisesti, että mitä tämä on ja katsoin taivaalle. Taivas oli aivan kirkas, täysin aurinkoinen pilvetön. Ja sitten rupesi tihkumaan sadetta jokaisen meidän päällemme ja käsiimme ja tunsin myös sellaisen hengellisen rankkasateen oikein laskeutuvan yllemme. Joten elämme totisesti herätyksen päiviä. Nyt herätys on leviämässä täältä Kenian luokkahuoneesta maailman kansakuntiin voimallisesti. Tämä parannuksen ja pyhyyden väkevä lopunajan Pyhän Hengen herätys. Joten herätään Suomi mukaan tähän. Todella ihmeellisiä aikoja. Ja totisesti, kun Herran väkevimmät profeetat siellä kokouksessa olivat, he olivat tulleet sinne astuneet kokoukseen, niin totisesti näemme näistä kaikista ihmeistä ja merkeistä, että Isä Jumala oli kävellyt hänen kanssaan tuohon kokoukseen. Kyllä, itse Isä Jumala vieraili tuossa kokouksessa. Sen saimme nähdä. Ja sitten 31. joulukuuta oli tämä 8. kansainvälinen pastorien ja evankeliumien saarnaajien konferenssi. Mikä sen sanomassa puhutteli, kun Herra puhui Kristuksen seurakunnalle maailmanlaajuisesti painavan sanoman? Kolmantena päivänä olimme 8. kansainvälisestä pastorien ja evankeliumin saarnaajien konferenssissa, jotka isännöivät myöskin Herran kaksi väkevintä profeettaa ilmestyskirjan luvusta 11, profeetta Elia ja profeetta Mooses, jonka itse Isä Jumala lupasi Raamatussa tulevaksi juuri ennen Messian tulemusta valmistamaan Herralle pyhän tien ja pyhän ja vanhurskan ja kypsän seurakunnan. He saarnasivat väkevän Herran sanoman kansakunnille ja kuulimme, kuinka meillä tulee olla yllämme puhdas vanhurskauden vaate. Herra on lähettänyt sanan saattajansa tähän aikaan valmistamaan kansakunnat. Ja on vain yksi standardi, ei ole muita standardeja. Se standardi on se pyhyys ja vanhurskaus. Ja meillä tulee olla yllämme vanhurskauden vaate. On vain yksi standardi kaikille kirkkokunnille. Ei ole erilaisia standardeja muissa eri kansakunnissa, vaan on se yksi raamatullinen standardi, josta Isä Jumala ei alenna yhtään. Se on alentamaton minimistandardi. Herran väkevimmät profeetat julistivat myös, kuinka on vain kaksi erilaista vaatetta, joka meillä on yllämme se pelaava vaate, joka on purppuran punainen, joka on paholaisen vaate. Tai sitten olemme pukeutuneet parannuksen teossa Jeesuksen veressä siihen vanhurskauden vaatteeseen, puhtaaseen ja hohtavaan pellavaan, pyhyydessä ja vanhurskaudessa, ja ylläpidämme sitä. Ja hän puhui myös, kuinka on pakanaherätys tällä hetkellä, se pakanaherätys, josta Raamattu lupasi, että jopa idästä, pohjoisesta, etelästä ja lännestä tulevat ohittamaan ne Israelin lapset. Heidät tullaan ohittamaan joka puolelta, ja tämä on se pakanaherätys, ja he nousevat niitä taivaan portaita pitkin, ja aterioitsevat yhdessä Abrahamin ja Iisakin ja Jaakobin Jumalan kanssa. Ja tämä, kun nämä kansakunnat tulevat mukaan tähän herätyksen täysillä, tämä on se herätys. Olemmeko mukana? Tämä on nyt valmistautumisen aika myös meille Suomessa. Kyllä, tämä on se herätys, jota olemme vuosikymmenet ja vuosisadat rukoilleet ja odottaneet. Nyt se on täällä. Ja näemme, kuinka muslimit, hindut, epäjumalan palvelijat tulevat uskoon, kun näkevät omin silmin, mitä Israelin Jumala tekee, ja he vastaanottavat Jeesuksen elämänsä Herraksi.
Myös näiden Nakurun herätyskokousten jälkeen kokonaisia kirkkokuntia, pastoreita, uskonnollisia johtajia, seurakunnan johtoa ovat tulleet mukaan herätykseen ja liittyneet tähän Herran palvelustyöhön, parannuksen teon ja pyhyyden palvelustyöhön, jossa Jeesuksen veri virtaa ja vapauttaa ja parantaa ihmisiä ja pyhä henki toimii väkevästi. Nyt jopa ateistit ottavat Jeesuksen vastaan herrakseen ja vapahtajakseen, ottavat vesikasteen ja tulevat Herran tykö tähän vanhurskauden ja pyhyyden herätykseen ja ohittavat monet. Ja samoin muslimit vastaanottavat Herran pelastajakseen ja vapahtajakseen. Ja Herran väkevimmät profeetat myös julistivat myöhemmin siunauksen kansakunnille, että nyt tulee olemaan avoimet taivaat kansakunnissa ja valtavia siunauksia kansakuntien yli. Jopa kansakunnissa muslimit alkavat tulemaan Herran luo ja tähän herätykseen. Ihmeellisiä aikoja, joita elämme. Hän myös puhui siitä, kuinka miksi tämä sukupolvi ei vastaanota pyhyyttä, miksi se ei huoli pyhyyttä, joka on kuitenkin se Jumalan standardi. Tiedämme, hebrealaiskirja 12.14 sanoo, että pyrkikää pyhitykseen ja rauhaan kaikkien kanssa, sillä ilman sitä ei kukaan ole näkevä Herraa. Joten mihin vaatteeseen olemme me Suomi puettuna? Mihin olet sinä puettuna, rakas kuuntelija? Oletko puettuna siihen hohtavaan, valkeaan, pellava vaatteeseen vai siihen toiseen vaatteeseen? Nyt on aika tehdä parannus ja tulla mukaan tähän parannuksen teon junaan. Ja tämä sama sanoma on myös kaikille pastoreille ja seurakunnan johtajille Suomessa. Oletko sinä vastaanottanut tämän pyhyyden herätyksen vai sivuuttamassa sitä? Sillä tämä on meidän vierailumme hetki Suomena ja suomalaisille, Suomen seurakunnalle. Jos katsomme tätä herätystä, niin kaikki merkit osoittavat Messiaan tulemukseen ja siihen, että tämä on se Raamatun sanaan palaamisen sanoma, parannuksen tekoon, pyhyyteen ja vanhurskauteen palaamisen sanoma. Ja näemme kaikki merkit taivaalla ja kaikki ne täyttyneet profetiat, jotka täyttyivät näiden kokousten aikana jälleen kerran. Joten tämä kaikki viittaa siihen, että Jeesus Messias on tulossa ja nämä totisesti ovat ne kaksi sanansaattajaa, jotka hän on luvannut lopun ajoiksi. Olemme totisesti taivaan ovella ja olemme nähneet kaikki ne merkit. Jopa taivaan portaat on laskettu, aivan kun Herran väkevimmät profeetat profetoivat 15.1.2017, niin sen profetian ensimmäinen osa on täyttynyt, kun taivaan portaat laskettiin alas taivaalle 11.3.2018 Nakurun kokouksessa, kun Herran väkevimmät profeetat saarnasivat siellä tänä vuonna siitä profetiasta, niin samaan aikaan itse Isä Jumala laskee taivaan portaat taivaalle. Ja vielä se toinen osa odottaa täyttymystään. Ja totisesti tämä on se ero tämän sukupolven ja edellisen sukupolvien välillä. Me olemme nähneet kaikki ne merkit. Myös kaksi aurinkoa on taputtanut ja ilmestynyt taivaalle. Elämme ihmeellisiä aikoja ja Herra vain viittoilee meille, että ne portaat on laskettu. Oletteko te valmiina seurakunta kävelemässä niitä portaita pitkin ikuisuuteen? Ja toinen osa tulee silloin täyttymään, kun ylöstempaus tapahtuu. Kuinka me voimme oikein katsella Jumalan ikuisuutta ja sitten missata taivas? Ymmärrämmekö Suomessa sen huolen aiheen? Joten se vaate, vanhurskauden vaate, ottaa tässä keskipaikan. Mutta Suomena me emme voi vastaanottaa tätä sanomaa, ellemme ensin tunnista sanan saattajaa, aivan kuten Kenia teki. Ja tämä vaatii totisesti sadan päällikön uskon. Ja näimme siinä sadan päällikön uskossa, kuinka jopa pakana ateisti uskoo, se Rooman imperiori, ja hän vastaanottaa Jeesuksen syvästi kunnioittaen häntä ja uskoo, että sano vain se sana, niin palvelijani paranee. Mutta kun me katsomme seurakuntaa juuri tänä hetkenä, niin on aivan kuin se luulisi olevansa täällä ikuisesti, vaikka seurakunta luotiin taivasta varten. Ja myös totisesti siinä profetiassa, kun Johannes Kastaja puhuu hänen kanssaan Jumalan valtaistuimen edessä, joka on myös suomennettuna artikkelina nettisivuillamme repentfinland.fi, niin siinä Herran kaksi väkevintä profeettaa julistavat, että siinä hetkenä, kun heidän vaatteensa tulee superkirkkaaksi,
niin sen jälkeen Messias tulee. Muistamme, kuinka Herran väkevimmät profeetat kirkastettiin Riverside'in drivilla viime vuonna 2017 piispojen pyhitystilaisuudessa ja samoin toissa kesänä Helsingin keskustassa 18.6. väkevässä parantumiskokouksessa, kun Isä Jumala peitti heidät valkoiseen puhtaaseen kirkkauteensa. Joten nämä ovat ne merkit, että hänen palvelijansa vaate on tullut nyt superkirkkaaksi. Ja siinä hetkenä, jos mikä vain kynä laittaisi siihen merkin, niin se näkyisi. Herran väkevimmät profeetat julistivat ja saarnasivat myös siitä, kuinka olemmeko me tunnistaneet vierailumme hetken. Sillä silloin, kun Jeesus ratsasi sinne Jerusalemiin aasin varsalla, niin Jerusalem ei tunnistanut vierailunsa hetkeä, vaikka kirkkauden kuningas oli myrskyämässä siihen rauhan kaupunkiin Jerusalemiin. He eivät tunnistaneet Jerusalemin rauhan kaupunki. Jerusalemin rauhan kaupunki ei tunnistanut vierailunsa hetkeä. Ja sen tähden Jeesus itki katkerasti, sillä hän tiesi jo silloin, ettei kiveä jäisi kiven päälle. Joten me Suomessa tunnistammeko tänä päivänä, että tämä hetki, juuri tämä aika on meidän vierailumme hetki. Juuri nyt Isä Jumala vierailee kansakunnissa, vierailee maailmassa. Isä Jumalan tumma pilvi on tullut alas. Isä Jumala itse on tullut alas pilvessään, aivan kuten Mooseksen aikana, kirkkauden pilvessään. Nämä ovat peljättäviä aikoja. Ja Isä on itse tullut vierailemaan kansansa luona. Joten Suomena, kun me huomaamme, että Jeesuksen Messiaan tulemus on todella lähellä, ja meidän tulee ymmärtää ja tunnustaa, että me emme voi taistella niitä taivaallisia sotajoukkoja vastaan, jos me emme pysty rakentamaan ja päättämään sitä rakennelmaa, jonka olemme aloittaneet, niin meidän tulee mennä valkoisten nenälinjojen kanssa rauhaa etsimään ja niitä rauhan ehtoja, jotka ovat Herramme Jeesuksen rauhan ehdot. Että voisimme kuulla, mitkä ovat ne ehdot hänen rauhalleen, että me saisimme rauhan hänen kanssaan. Meidän tulee mennä hänen sanan saattajensa luokse, jotta saisimme sen ohjeistuksen, kuinka valmistautua Messiaan tulemukseen Suomessa. Miten voimme Suomessa huomioida tämän vierailumme hetken, kun Isä Jumala itse vierailee seurakunnassa? Mikä tämän ohjeistus on Suomen seurakunnalle, kuinka valmistautua, jotta voimme olla osallisena Herran vierailusta ja valmistautua Messian tulemukseen? Se Herran ohjeistus myös Suomen seurakunnalle tänä hetkenä on valmistautua kiireessä, palaten parannuksen tekoon Jeesuksen veren alle ja Herran pyhyyteen ja vanhurskauteen. Mekin voisimme olla osallisina tästä valtavasta, massiivisesta, historiallisesta herätyksestä, joka kuluttaa kansakuntia tällä hetkellä. Kun Messias Jeesus kuoli ristillä, niin hän avasi meille tien, avasi seurakunnalle tien kaikkein pyhimpään, ja me tiedämme, että siellä on syntien anteeksianto ja sovitus, kun teemme parannuksen. Ja kun Jeesus kuoli, niin väliverho repesi, ja Messias Jeesus astui Isän oikealle puolelle taivaaseen, ja hänelle annettiin auktoriteetti jokaisen ihmisen ja jokaisen kansakunnan ylitse. Herran väkevimmät profeetat julistavat, ja julistivat Nakurun kokouksessa, kuinka Jeesuksen ylösnousemuksen profetian täyttymys näytti meille seurakuntana sen tien. Taivaan portaat on nyt laskettu alas, joten me suomalaiset, rakkaat kuuntelijat, me voimme itse asiassa päättää ja mennä sisälle. Ja se on se valmistautumisen prosessi. Että kuuntelemme näitä kahta sanansaattajaa, jotka Herra itse on meille armossaan ja rakkaudessaan lähettänyt valmistamaan pyhän, puhtaan ja kypsän tahdattoman seurakunnan ylöstempausta varten. Ja se syy, miksi Herra itse on lähettänyt juuri nyt hänen sanansaattajansa, on, koska heillä on todella kriittinen sanoma tänä hetkenä valmistaa seurakunta ja antaa meille Herran ohjeistus.
sillä Messian Jeesuksen tulemus on todella lähellä. Ja Herran väkevimmät profeetat ovat jo nähneet seurakunnan ylöstempauksen ja kuinka se tulee tapahtumaan. Ja tämä sanoma on suoraan Isä Jumalan valtaistuimelta. Ja me olemme se sukupolvi, jonka henkeä on nopeutettu, jotta me ymmärtäisimme, että me olemme erilainen sukupolvi ja Messias Jeesus on tulossa todella pian. Meidän tulee nyt ottaa todella vakavasti kaikki Herran ohjeistus hänen väkevimpien profeettojensa kautta ja valmistautua kiireessä, sillä aika on totisesti lopussa. Me emme voi enää elää haaleata kristillistä elämää, tehdä mitä meitä huvittaa, eläen puoliksi maailmassa, haaleassa ja pensiässä kristillisyydessä. Meidän tulee nyt tehdä Suomessa parannusta monista tahroista meidän häävaatteessamme, muun muassa homoseksuaalisuudesta seurakunnassa, vääristä profeetoista, valheapostoleista, väärästä lihalle makeasta evankeliumista, eksytyksestä, valheista, penseydestä ja haaleudesta, itsetyytyväisyydestä, ylpeydestä. Herra kutsuu Suomea hänen väkevimpien profeettojensa kautta tekemään parannuksen. Ja Herra kysyy Suomelta, että ne arvet voidaan nähdä Jeesuksen ruumiissa. Ne ovat vieläkin tuoreet, täysin tuoreet. Ja ne vuotavat verta siellä kirkkaudessa. Mutta missä on se seurakunta Suomessa, josta Herra Jeesus maksoi niin kalliin hinnan ristillä? Herra kutsuu kaikkia suomalaisia pastoreita, paimenia, evankelistoja nyt ottamaan tämän sanoman tosissaan ja vakavasti, sillä me näemme kaikki ne merkit, ne Messiaan tulemuksen merkit ja myös ne sanan saattajien merkit. Ja aika on totisesti muuttunut seurakunnalle myös Suomessa. Emmehän haluaisi menettää Suomessa meidän vierailumme hetkeä, sillä nyt kaikki kansakunnat valmistautuvat. Ja vain ne kansakunnat, jotka ovat valmistautuneet tässä valtavassa lopunajan herätyksessä, tullaan kokoamaan ja he kerran seisovat Herran Jumalan edessä taivaassa. Olemme kuulleet, kuinka Herran väkevimmät profeetat ovat nähneet, että myös Suomesta nousee ylös pyhä Kristuksen morsian, kun Herra Jeesus tulee hakemaan seurakuntaansa ylhäällä pilvissä. Nöyrytään mekin Suomessa Herran väkevimpien sanansaattajien edessä, jotta voisimme ottaa vastaan ja kuulla sen Herran sanoman, joka annetaan nyt pyhälle morsiamelle valmistautumista varten. Amen. Nyt on Suomen aika nöyrtyä kaikesta ylpeydestä ja kuunnella Herran ääntä ja valmistautua, kun muutkin kansakunnat valmistautuvat. Vielä loppusanat. Mitä haluat vielä sanoa tähän lopuksi? Mitä sinulle jäi erityisesti mieleesi ja kosketti näiden kolmen päivän herätyskokousten aikana? Yksi henkilökohtaisesti koskettava parantuminen siellä toisena päivänä parantumiskokouksessa oli, kun yksi Herran väkevimpien profeettojen profetioista täyttyi, kun hän oli nähnyt pienen lapsen, sokean lapsen, joka oli pukeutuneena sellaiseen valkeaan, verkkomaiseen vaatteeseen, ja se oli sen tyyppinen vaate, joka on kuin häävaate, mutta lapsille tehty pienessä koossa. Ja totisesti näimme siellä alttarilla, kun yhtäkkiä sinne tuotiin pieni lapsi, joka oli ollut täysin sokea, ja nyt hänen silmänsä olivat poksahtaneet auki. Nyt hän pystyi näkemään, ja Herran väkevin profeetta käveli hänen kanssaan, ja hän testasi hänen näköään. Hän ojensi hänelle jonkun esineen, ja hän pystyi seuraamaan sitä, tämä pieni lapsi siellä alttarilla. Ja Herran väkevin profeetta iloitsi hänen kanssaan, ja käveli ympäriinsä siellä Herran alttarilla, että pieni lapsi seurasi häntä. Ja voimme vain kuvitella, mitä tämä parantuminen hengellisesti tarkoittaa, että hääpuvussa oleva pieni viaton lapsi parantui. Todella ihmeellisiä aikoja elämme, herätyksen aikoja maailmanlaajuisesti.
Joten Suomi, älkäämme missatko tätä vierailua. Siunausta kaikille. Shalom. Kiitos Johanna, todella todella ihmeellisiä aikoja elämme, päiviä ennen Messiaan loisteliasta tulemusta. Herra, avatkoon suomalaisten hengelliset silmät ja korvat näkemään ja kuulemaan. Tämä, mitä tapahtuu juuri nyt Kristuksen seurakunnassa, on historiallista ja meillä ei ole varaa sivuuttaa tätä Jumalan massiivista liikehdintää Suomessa. Ja ohjelma-aikamme on jälleen kulunut loppuun. Jos haluat tehdä parannusta ja vastaanottaa Jeesuksen elämääsi, niin toistathan seuraavan rukouksen perässäni sanoen: kallis Herra Jeesus, tulen eteesi parannusta tehden. Kadun ja käännyn pois kaikesta synnistä. Pese minut puhtaaksi Jeesuksen kalliilla verellä. Ja anna minulle anteeksi, Isä. Tänään vastaanotan Jeesuksen elämäni Herraksi. Pyydän, kirjoita nimeni Karitsan elämän kirjaan. Ja täytä minut pyhällä hengelläsi. Tänään olen uudesti syntynyt. Jeesuksen väkevässä nimessä. Aamen. Kiitos, että olit mukana jälleen kerran Kirje Suomelle -ohjelmassa. Ja nämä ohjelmat voit kuunnella myös jälkeenpäin Repent Finland YouTubesta. Ja repentfinland.fi -nettisivulta löydät yhteystietoja. Olet lämpimästi tervetullut kokouksiin ympäri Suomen. On ollut jälleen kerran ilo ja kunnia tuoda tämä kirje teille. Rakkaat suomalaiset kuuntelijat, nämä kirjeet Suomelle tulevat maanantaisin, tiistaisin ja torstaisin 9 illalla. Täältä Jeesus on Herra -radiosta. Olen Kirje Suomelle -ohjelman juontajapastori ja nimeni on Anna Anttila. Ja haluan toivottaa teille kaikille oikein paljon siunausta.